Vuoden 2013 kevätpuutarhamessuilla oli esillä runsaasti liuskemestareiden kotimaisia liuskekiviä. Kyse ei ollut pienestä urakasta, sillä kiviä rahdattiin Helsinkiin yli 40 tonnia. Omalla osastollamme esittelimme paljakan pronssinväristä liuskekiveä. Omnian kiviasentajaopiskelijoiden rakentamassa aavikkopuutarhassa käytettiin lattiapinnoissa lokan vaaleaa liuskekiveä. Muurit tehtiin nilsiän kvartsiitista. Ei hassummin opiskelijoilta. Lopputulos on kuin ammattilaisen tekemä. Tämä liuskekiveys oli saumattu karkealla murskeella. Muut kiveykset saumattiin hartsipohjaisella erikoisaineella, joka kovettuu itsestään. Vihreän kuntan kaveriksi sopii hyvin Orivedeltä louhittu tumma liuskekivi. Kotimainen liuskekivi istuu hyvin luontoon, sillä se on muodoltaan hieman pyöreä. Messuilla käytettiin isoja XL-kokoisia kivilaattoja. Kivimuurit ladottiin Oriveden mustasta vuonomuurikivestä. Uutuutena esiteltiin liuskekivestä seulottu koristekivikate, jota voidaan käyttää esimerkiksi havujen katteena. Kiitos mallipihojen suunnittelijoille, rakentajille ja koko messuorganisaatiolle. Helsingissä taas nähdään vuonna 2015.